No niin, takaisin jahtiin. Joskohan me saataisiin se kohta jopa kiinnikin. Et catch that son of a beeswax. Son of a beeswax. No, koska mä yritän, no, en nyt silleen oo julkisesti, mutta itekseni kokeilen silleen vähän siistiä. Siistiä! Vähän niinku mulle taas tulee mieleen niinku toi Uncle Jackie Chansa ja muun muassa sanoi Dalon Wongille jos kohta, että that would be none of your beeswax. Hei! Kissa hyppii syliin. Kissa haluaa hyppii suklaata. Ho. Tai ehkä vaan kiinnostaa kuin paperi. Mä laitoin sitten 9, että melkein taas meinasi sitä ykköstä painaa. No jos se olisi sen tehnyt, se olisi niin paha heti vaan ulos, niin... Ei se ole kuitenkaan peruuttamatonta. Ei, pitää saada kommisakseni olla. Tai sitähän ainahan oltais voitu loadaa. Niin, sekin olisi ollut viimeinen. Jos siihen olisi ollut pakko mennä. Karkkipapereilla leikki. Jaahas. Mä lähti sen tää sylistä, että... No, jos mä toikin muistan, ei oo ku enää... Niin meillä on enää yksi. Ellei tuu uusi tilalle. Tai löytä kultavarjoja tai... No pari ollaan löydetty aikaisemmin, mut nää lähti pakoon. Ne lähti karkuun molemmat, niin. Mokomat. Flamepin. Mokomatkin villit pölkurit. Flamepin, olisiko se hyvä? Ootas annaks mulle, niin... Katsotaanpas vaihteeksi muuten millaisia ne itemit on. Mutta minäkin muuten näitä... No, ei nyt maino, jos pitää olla mainostamatta näitä suklaakarkkia, niin... Minä vouit. Minä lisäs damakea ja... Missä se on se pinni? Ai, niinku... Pakkaa irti! Ja tossa flamepin. He reduces fire damage. Oliks joku meidän hahmoista herkkiä tulelle? Chiehän on. No niin. No, mut sillä on toi, eikö toi suppressori ole, että... Mä tiiä. Katsotaan. Sitähän sen tiiät, kun oot niin siellä... Niin se lisää väistöä, että se on kyllä parempi. Minun suklaa saa kun... Kissalle muutenkaan pitäis syöttää suklaata, niin... Joo, silleen turha itemi. Varmaan lähinnä myyntitavaraa. No, meillä on mennyt rahaa hiilaukseen ja personia summaukseen, joten kyllä me rahaakin tarvitaan. Tai tarvitaan ja tarvitaan, mutta... No jaa, se ei tullut kääntämään selkäsärjä. Köny vaan! Ai, jahas. Mitä? Mikäs toi on? Petsi. Eikö se osaa tehdä tommosia barriereita? Tämä siis, ne oli jo aika herkkä. Pushover, jota vois sanoa noi teddy bearit, joten toi tippuu ensin. No heitäpä jäätä noille kaikille vaikka, niin katsotaan mitä siitä seuraa. Eiks toi ollu noin herkkien sähköjen vaikka se? Niinhän ne muuten oli kyllä joo. Mites toi kaikki saa? Sähkö. Joo, sähkö jo. Katsoin vaan, että tuli tehos niihin. Mut voidaan sitä kokeilla. Heittineet, jos se osuis tohon nukkeutukseen. No, tappo sen ainakin, että... Sähköistetään tunnelmaa. I love when sparks fly. Oh. Jaaha, se onnistui väistää. No, vedetään turpaa sitten. Se ei hyvällä niin pahalla. Aivan. Jaahas. Ai meillä on vieläkin toi aurinkoefekti. Musta aurinko. No sulla on musta tää viimeksi vai? No yritetään. Ei, nyt meni huti. Mitäs nyt? No sehän vie vaan meiltä noi expat ja rahat ja itemit. Nyt. Että could have been worse, mutta no... Se oli penalty shot. Jo toinen tässä sessiossa. Tai no ensimmäinen tuommonen, mutta eräänlainen penalty. En tuo syytä sitä aurinkoa. Huonoa tuulta. Joskohan se kohta lähti sentään se efekti helvettiin. Vielä se ei kyllä ainakaan sanonut, että lähtee. Että... Niin, mieti, kuinka kauan se voi kestää? Tietenkin tommoset ikävät kestää vaikka kuinka kauan, kun niin haluaisi lähtevän pois. No aina sille. Voisikaan sanoa, että vähän niin klassisesti nyt, että
kyseinen leskis laittaa, että musta aurinko nousee. Tai nousi jo. Oi musta kuu, ahmaise aurinko ja anasta sen voima. En. Ja nyt turpaki. Kiitos, niin tommonen STP. Ai jaha. Mitä sanotaan, kutsuu mukaan tulhua, että ahmois, ja sitten, että mitä se noita sanoo, että anna minulle lisää voimaa, että sitten sanotaan, että kutsulu on sen vielä sanottu, ei. Miksi sä nyt takaisinpäin lähdet? Ajattelet, jos niinku vältellään tappeluta vai mitä? No, toi on suora käytävä, niin se on melkein pakko. Ja, plus ei. Meillä on nytten helahelat ja SP lähemmäs täynnä, niin... Ei, sori. Juuhun, nuo ei oikein osu. No hyvä, että se taisi, että mitäs nää taas on taas? Niin oliks se, että... Niin tuuli tuntui, että olis, mutta sitä on vielä päästy kokeilemaan. Eli... No, rampage. Ajattelin. No, se oli vaan tosi. No. Niin tää pitäis niin, että sen jälkeen sanotaan, että ei nyt turpa kiinni, niin sitten se seuraava kohta, ja kun se, niin se siihen kohtaan, kun se noita putoaa luunalta. Heti meni siinä. Ja toinenkin johuti. Niin sitten sitten tää jää niinku ei niin mikään kysymys, mutta niinku ehdotus niinku lippuuta, kun se noitaan puhikosta, henki pois vai? Ja sitten muuta, joo, ja sitten ase, josta niinku pari laukaa, riittänee. Tai sitten niinku seuraava kohtaus, Alisa sanoo sille mummolle, että muumipappa pani sinua. Vissalla on taas hauskaa. Nappi. Muumipappa pani sinu. Älä lisää tuskaa, niin tämä on jo kyllin nöyryttävä. Ainakaan juomaan älyttäviä litkuja. Me otas nyt se meidän uusi enkeli itse asiassa. No. Oppista. Ja se on... Sen musta se... Vasta. Ai. Ei. Gabrielle. Kun sillä on toi tuuli, niin... Ole minulle Gabrielin enkeli. Olikohan tässä pelissä muistakin, tässä saattoi olla se Rafaelin enkelikin. Huh. Mikä se oli Gabrielle? Garulla. Tohon, joka vielä seisoo. No, ei ollut sekään. Kamaa. Ei. No, uusi rampagein, eiköhän ne kuole. Pannaan ränttäliks. Mites nää, missä? Osaa olla sitkeitä nyt. Ja mä nyt vasta huomaan, että kokeen, kun mä en. Ei kai toi. Se jäi vielä henkiä nousee pysty. Siis jonkin pois se vois väistää. Mä en nyt vaan tosta nopeesti. Nyt oikeesti. No ehkä tää on hyvä, jos tulee taas penaltti, sä voit hoitaa. Ei tullu. Ei tule, kun ei oo tyhjiä noita ruutuja. Ah. No, ei oo se, mihin tähtäsin, mutta eipä osunut ristiin ainakaan. Another card. Tää voisi ainakin poistaa sen aurinko. Toinen aurinko! Vois tää huonommaks mennä? No ei kyllä varmaan voi, että... Elikkä no, tarvet ristissä ja vai peukut pystyssä. Taas toi! Kaks kertaa putki! Eli lisä penaltikorttien määrä sen kun vaan jatkuu. Ja taas tulee heti leveli. No jotain sen. No, jotain ainakin, hyvää sentä. Ainakin saatiin palkkinut sitten. Jieki. Anteeksi, pieni hetkinen. Jatkaaks mä? Jatka vaan.
täällä jo taas tapellaan. Samainen liikko kuin joskus aikaisemmin. Luulisin, että ihan selkeästi olisin taas Advantage saanut, mutta en näköjään saa. Milläs tää... Sille ei oo taittu löytää vielä. Mitäs tehdään? No heitäpä sille vaikka Garulla nyt, kun meillä on toi... Toi Gabrielli, joo. Ei. Heitä maa pufu. Ai siellä yhdellä oli, se oli laittanutkin ton taika suojuksen. Pidetään nyt kaikki terveenä. Tässä on, että terveys on ihmisen tärkein asia. Elämä on kuin teille. Ja toinen. Kuulisi. Niin elämä on kuin teenlehti. Paavo Lipponen. Niin. Sen Lipponen. Joo, mä huomasin. Oli kyllä tosi hauska kyllä. Ja toikin niinku vielä, kun ne ampuu niinku pistoolilla, että kun ampuu huti, niin oh no! Minä kaadun. Toi pitää katsoa joskus sitten uusintana. Jaahan, nyt taitaa olla taas. Ei kai. Ei, kyllä ei, tulee. Onnea. Nyt ei oo niin hirveä vauhti. No niin. Ah, Gorgon taas. Gorgoni taas. Gorgojen kera. Me saatiin se niin kokoelma. Saatiin. Meillä on nyt tilaa, kun me käytiin fuusioimassa. Ah, Snuffsouli, hyvä. Ah, no niin, silläkin niin ketulta. Hetki, löytyykö se aikaisempi kierros jo vai? Ei löydetty. Et se on vamaki joko tossa tai siellä toisella puolella karttaa. No se on siinä. Nyt mennään kuitenkin vielä vai? No ainakin oikein nyt toi yksi laatikko. Onks tästä? Tää voi skippaa. Ei oikein voi, jos tolle laatikolle haluaa. Plus jälleen kerran meillä on resurssitilanne vielä aika hyvä. Kissa pääsi yllättymään. Pitäisiköhän sille, missä on toi? Anteeksi taas hetkinen. Vähän kissalle laaseria. Saadaan pentu leikkimään, niin ehkä jaksaa nukkua yöllä. No, jatka sä vaan. Mitäs on? Tästä on puolelle helkkiä, mutta on tämä. Kummas. No, nyt ei huomannut katsoa, kumman se heitti. Heittikö se ton Makarakarnin vai Tetrakarnin? Mä en kattonut. En mäkään huomannut. No lyö vaikka sitä ite nukkea, niin nähdään, että... Hätäkillä, niin nähdään, että... Onko se weak vaikka physical attackille sitten? No huti meni. Pistä Rampage. Jos se vaikka nyt oli sitten Tetrakarni, niin se kyllä kestää, jos tulee takaisin se isku. Ei ollut Tetrakarni. Tai sitten se meni huti, jos siitä jolla oli se suoja. Ah, kriitti. Yo, gangsta! Oh, kaksi pettiä. Ja kuolikin molemmat. Mitä se on? Outside. Out of my sight. Ah, tulee Mighty Swing. Mennään pelaan golfia sitten. Hetkinen.
Medium physical damage to one foe. No se ei taida olla hirveä erilainen kuin mitä Fatal End. Ai niin, mutta no, Matsion tilalle voi laittaa kyllä. Matsio auditore. Etsio serkku. Oliko toi oma vai jostain lainattu? Se oli mun oma. Minä keksin tuon itse. Vieläks käydään? No ehkä kannata sinne toiseen päähän asti lähteä, mennään vaan seuraavaan kerrokseen. Eli ei tullu mitään arvokasta? Ei siellä voi ainakaan mitään ihan täysin välttämätöntä oo. Olisiko se yksi? Niin. Kymppikerros. Ahaa, meillä onkin sitten bossi edessä. Haki vaan seivaa tässä. Joo joo, kannattaa kyllä joo. Aika on kyllä mennyt sen verran, että... Mitä sä sanot, haluatko heti kohtaamaan ton bossin? Kyllä se mulle näin jännäs kohtaa kyllä. Mm. No, tästä saattaa tulla sitten ekstra pitkä jakso, mutta bossifight-jaksot yleensä olleetkin ekstra pitkiä, joten... Ja kenties teistä voisi tehdä two-parteri, jos menee kauhean pitkäksi, mutta no, on we go! Tässä kohtaa vissi olisi ollut, että oltaisiin tarvittu se Orb of Darkness tähän oveen. Muistaakseni, jos me oltaisiin haettu sitä aikaisemmin. No hyvä, ehkä on. Joo, the door is sealed with mysterious power. Pitch black. Joo, me oltaisiin tohon tarvittu se. Muistaakseni ekaa kerran mä jouduin tota lähteä hakemaan. Ja nyt tulee jännää satua. Oltaisiin ihmetelty, miksei ovet aukene meille. Onko rotumme syy tätä? Aivan. Rasistit! Siinä tapauksessa. Ha? Ajatetaan vaan muista sitä sarjaa, katso, että noita olisi kaksi ollut. Yhden vaan ainoastaan muistan. No tuolla on sen varjo, niin kuin noilla muillakin oli. Joo, mutta mä itse luulin, että se itse on vaan niin kuin itsessään jo hämärä tyyppi, että ei ole itsessään varjo sinänsä. Että semmottis. Wait, Kanji! Something's not right. That dude is not right. Yeah. Everyone gets on my nerves. That's why I did it. What do you think of that? Say something, damn it. Luulisin, että noin kaksi, jos ketkä tulis niinku juttuun. Toi jos kuka näyttää jolta. Laitoi kaikki paperi sylissäsni. Nää näkyy kamerallekin varmaan juuri ja juuri, että nää nappi hyppäs just Mikun syliin. Jaa, niin tulepas. Menepäs pois häiritsemään siinä. Olin sanomassa toi, jos kuka näyttää trollilta. Ei tarkoita niinku peikolta. Nobody even thought of me after the first two people. That's why I went for the third one. Mitkä ne kaksi muuta oli? Ne kaksi ekaa kuolonuhria, se... TV, tää announceri ja sit se Josken ihastus. Se niinku tarkoittaa niitä, kun nehän oli nää kuolonuhit, joista julkisesti tiedetään. Ai niin, ja Kim Moran oli sitten kolmas. Niin. Joo. Mitäpä siihen enää lisää? What are you all quiet for? What are you talking about? Makes sense, damn it! What the? Which one's the shadow? Hyvä kysymys. I have nothing. I am nothing. And you are me. Ai kävi jo kynnet kiinni vai? Joo, toi kävi kyllä kipeästi. What? What's that supposed to mean? Älä nyt sano. I'm not nothing. No, if this keeps up. Here we go again.
Who are you guys? How'd you get in here? Damn it! Who the hell are you? What are you doing here? Haluatko sä lyhyen vai pitkän versio? Shut the hell up! We came after you! Are you the killer? Mitä se just sanoo? Of course I am! I'm the one behind everything! I don't give a damn what this imposter's saying! You hear that? You have nothing to do with me! Get out of my sight! That goes for the rest of you too! Why'd you chase me all the way here? I'll kill you! I'll kill all of you! He seems nice. I can do it, you know. I can do anything! So you don't accept me. What the? Ei staminaa hänellä. Jotain toisen sais, mutta odotin kyllä pahempaa. Oli joo, sarjassahan tosin kyllä, mainittakoon tässä kohtaa ehkä, no pienen spoilerin, jos joku ei ole kattonut animea haluaa katsoa, mutta tässä tää on hyvin aikakin semmonen niinku suora, siinä vielä suoraviivainen boss fight, että se vaan hakataan noin, kun taas animessahan siinä tulee semmonen vähän niinku, tää vähän niinku tästä niinku tehdään Juulle semmonen niinku henkilökohtainen bossitilanne, koska ne, sen Juu niinku näkee semmosen hallusinaatio, että he päihittää ton, ja sitten kun Casey on ohi, niin hän jää niinku yksin ja etääntyy kavereistaan, mutta sitten hän niinku kerää itsensä ja toteaa, että hän ei ole niinku tämä Mitsu, että hän ei ole tyhjä, hänellä on ystäviä, hän on jotain. Mutta tässä niinku tällä ei ole mitään semmoista symbolista merkitystä, ikävä kyllä. Ja toi näyttää jo tutummalta. Ai, mä luulen, että se on Minecraft-hahmo. No vähän sen näköinenhän se kyllä on. Tai toinen vaihtoehto voisi olla 3D.GameHeroes. You'll have to destroy the outer shell first. Ai, näin sanotaanko viimeiseksi bossiksi, ei näytä kovin kummoselta. No on se ainakin iso. No joo, se on. Kaverin lapset on ihan niinku obsessed with Minecraft. Jasso. Ja myös, nykyään myös tosta, jos en mä tiedä onko mainosta, mutta piti aina sanoa myös tosta Suomi-talentista. Ja tos personat. Vitsi on hero. No ei oo mikään sankari kyllä. Ei niin. Ah, mitä se on niin personat? Niitä personat, niin. Ota tää vaikka. Vois käyttää noita fyysisiä iskuja tohon, kun jos ei tää bossi on semmonen, että tällä ei oo mitään elemental weaknessia, mutta jaahas. Mitä? Nau-nappi hyppii tilkun niskaan. Mitäs? No ei sitä. Ei kyllä ehkä sitäkään. Mä laitan se skullcrackeri. Niin kuin nyt tuli tässä mieleen, että koska tästä voi tulla pitkä sessio ja kun tuli tietenkin sanoneeksi sitä ohjaaminen vaihteleminen kenties edes niin ja näin, niin haittaako, jos mä nyt vaikka pitelisin tätä? Joo, tässä voi. No, toi on tosiaan oma ei ole elemental weakness, mutta katsotaan kuitenkin mitä se pitää jäästä. Ja vielä vaikka se kekin. No mä olen lähtenyt kameraista sen verran monesti, että... Saa kaksi hyökkäystä. Aivan kiva.
voisin varmaan vaikka kokeilla laskea defenssiä. Huumori ei ole defenssi. Tai ei toiminutkaan tuo läppö. Unohtakaa. Näin. Mitä mä oon missannut? Ton ensimmäiset hyökkäykset ja mä nyt heitin silleen, että mä lisäsin Kanjin hyökkäysvoimaa, pienensin ton puolustusta. Oh, ja sieltä tulikin heti kunnon kritti. Joo, se saa 2 hyökkäystä vuorossa. Persona! Vaihdoin hahmoa. Joo. Parannuskierros. Melkein. Seuraava iskulla kaatuu jo ensimmäisen kerran. Se on toi innervation, niin se ei välttämättä onnistu sen hyökkäyksissä. No tässä kyllä onnistuu. Mitä? Se meni pois sieltä. Niin ne lentelee tuota just silloin pois, kun jos tohon ei, jos toi ei kuole vielä, niin... Onks se parantaa jotenkin? Voi. Toi ei ole ihan välttämättä niin paha toi innervation. Ai niin, olisi vielä noita SP-tä kanssa. Oliko se ainoa, mitä ei ole kokeiltu vai? No sitä ei ollut kokeiltu, kyllä ei. Sen pystyy herättämään. Ostetaan kai nytte. Koneen vaan täältä löytyy joku, jolla on toi. Mikä sen iskun nimi on sitten? Ja niitä on muutamiakin eri. Ah, tällä on. Mikä se on? Recarm. Recarm, joo. Mä niin mehän onkin toi Hanimani. Guys, Chie Senpai's really hurt. I am now. Oh. Good call, man. Sorry. Kanju voisi garrella taas, sieltä tulee lisää tuulta. Oh,
sit läpi? No siis se gardas sen tuulihyökkäyksen, mutta tota ei enää. Ei oo, nyt on nyt samaan tavalla kuin Protect. Mikä Protect? Pokemonissa. Ai jaa. Torjuu kaikilta hyökkäykset sillä kierroksella. Minecraft-ormiaan, pitäisikö sanoa? Mä nyt sitten aletaan tekemään sitä. The shell takes time to finish forming. Destroy it before that happens. Miten sen voi tehdä? Pitää vaan hakata siihen damagea. Esimerkiksi kansilta just sen niin attack upin. Vitsi, se meni pois. Tai se sai kellettä. Onks meillä mitään ei vaan parantaa pelkoa? Fear. Fear and confusion. Don't be afraid. Sorry. Show me your brave heart. Don't be afraid. I won't let him hurt you. Anteeksi hetkinen. Jatka sä vaikka jos uskallat. Mitä missasin? Tää rakentaa lisää tota. Pari kantsin tota hyökkäys meni ohi, mutta tota, tai yks. Mutta tota sai ainakin semmosen niinku biittää, oli se, että ne kaikki hyökkäys taas samaan aikaan. Aa, niin et silt hajos se yks toi noin jalat aikaisemmin vai? Mhm. Okei. Okay. Niin se hävisesti saadi se, että siis jos on joku week, että et ne niinku hyökkäs yhtä aikaa. Siis no niin se olauta täkki. Joo. Sitten joku statti-muutos tuli kans, että toi heitti semmosen, niin... Mm.
saat on helpompi avaa. Puolestavis tähän etenee ihan hyvää tahtia. Ah, missi taas sieltä nyt sitten. Tuliko ihan raavimajärkiä vai? Näkyvä. Oho, nyt tuli paljon fieriä. No, don't get scared. I'm with you. Onks tää jotain hyttysiä kenties tai? Ei pitäis olla. No, jostain tää näppylä kuitenkin tuli jotain kissasta vai? En minä vaan tii. Minä en oo mikään näppyläekspertti. No, tää on ottaa lääkkeen. No siellä menee hyökkäys ja nyt kaiken näköiset ohi. Heittiinkö sille joku juttu, että se menee on accuracy down? Taisi olla. Ja varmaan Kanjillakin luulisi, että sama juttu. Joo, sillä oli kans vähän aikaa sitten sen takia. Magic Mirrorin. Mitä se tekee? Se jos juuhun heittää taikahyökkäyksen, niin se lentää takaisin. Onko no ainakin toi Jukiko vapauttaa tosta? Vähän ahdasta tässä. Joo, niinku niin vissiin kun toi Ghastly Veil, niin se olis tai se olis niinku tappanut juun, kun sillä oli toi pelko päällä, mut kun meillä oli semmonen homunkulus inventoriossa, niin se sitten kuoli sen sijaan. Et siinä meni tavallaan sitten yks se semmonen hukkaa, mut eipä hankaan juttu vetää bossia uudestaan. Voi sekä sittenkin pitää pelko ottaa juun pelko kyllä pois. No. Ei voi mitään. Eiku. Tuo. Että muista jos saa katsoa paljonkohan meillä niitä homunkuluksia on, kun ei vissiin tässä nyt näy. Eikö ne ei ole käyttö ite meitä, niin... Mitä ne olikaan? Niin jos niitä, jotka pystyy niin just ottaa ton hitin näiden hahmojen puolesta. Ei mitään, ne samaistakaan Fullmetal Alchemistissa. Joo, ei ihan semmosia, ei. Alentaa sitä defenssiä. Heitä taas energiaa. Goes.
Miten vaihtaa tos? No ei toi pelko mikä tullu nyt on. Mitä se on? Toi nääntymys tai... Exhaustion? Niinku vulnerability. Tai niinku ohti. Exhaustion toi tosiaan on, mitä tuolle tulee. Uuskon. Pelaava, mitä tää tuuli saa aikaiseksi. Kenelläkään ei aktivoidu noi status-elementtejä poistavat jutut. Joten ainakin vissiin siellä se pitäisi olla. Mä en muista, että ihan missä vaiheessa se näisi tässä vielä, jos tuli. No nyt saatiin ainakin tuo taas maahan. Tää toinen vai kolmas peräisin? Mä vaan kolmas, jos oli alussa se yksi, että sä sait yhden, kun mä en ollut katsomassa. Niin... tulelta, se meinaa ehkä hyökätä tulella, joten Chie saa pistää suojan päälle. Mä tiedän, että tulee tonne. Well, that's fucked up. Yes, sanottu. Can't let that happen. Pahoilla, ettei välttämättä puhuta niin hirveästi, mutta tässä on vähän ehkä fokusta menossa, voisiko sanoa. Must be thinking. Miten toi jättirobotti tai toi Big Guy saa katossa Big Guy and Rust the Boy robotissa yhdessä kohtaa, että niinku, I must spend my every minute awake, alert and contemplating strategy. Jos sä muistat kesällä paremmin, mitä?
Tätä menoa se saadaan käytettyä. No se osuu nyt vaan kerran. Ai nyt taitaa Jukiko kaatua. Jätä kästi veili. Joo. No. Juu voi herättää henkiin. Ei kestä. Minä en niinku tuolta melkein yhtiin noita jäspeet. Niin. Tai jo, jos me kohta saatais tämän maahan, niin ja voidaan me heittää sinne niitä itemeitä, jos sikseen tulee. Ei. Ei tää oo vaikea tai ärsyttävä kubika voisi turhan takia. Sekuntaa, pelkkää sekuntaa. Toivottavasti. Sitten on joo. Mä en saisi valmiiksi. Nooo! Not again! Se on vaikea, kun toi saadaan alas, niin... Eikä se ala alas siinä. Lei. Ei mennyt maahan tuosta ympäri. Oho, me huutin. Oh, yes. Selkeästi alkaa heittinen. Näköjään. Jäävästi defensiä taas. Eikö se just mennyt, eikö se just nullofailille äsken? Joo, mutta jos mä nyt laitan sen takaisin. Ah. Onko sitä tehdä niinku useamman kerran? Joo, mutta se ei lisää sitä, se lisää vaan niinku sitä aikaa maalle. Se niinku ei pienennä entisestään puolustusta. Ah. No, pas kyllä sekin. Kokeilta oli vähän tämmöinen, että voisi saada sitä rämpeitä sille kuitenkin useampi osuma vaikka. No muutama osuma tuli. Here goes. Persona! Yes. No nyt osu kyllä sitten taas. Jukikolla on sen verran vähissä, niin juu vois vaihtee tota parantajahommat. Kulta legoille. Vai tuploille, mistä toi nyt onkaan tehty. Aivan. Styroksista. Muovista. You don't know the power of styrofoam. What? Boltista. Bolt. Se Disney. Ai se koira. Niin. Tän on koskaan nähnyt. En mäkään vaan ton yhden klipin nähnyt. Näin taas toi Gigadini. Eikö sillä voisi olla self-destruct commandia? No jos olisi vaan maa saattaisi sillä tappaa meidätkin. Oh darn it Vegeta, he used self-destruct. I hate it when they do that. Vaan tuon jälkeen voisikin sanoa, että team, että Dragon Ball Z Upreach rest in peace. Aijaa. Voisko nyt mennä? Fall down already! Yes! Yes. Tää ei vaan sitä kyllä vielä tapa, mutta kohta se on. Sitten tämä Lego-ukko for now. Toivottavasti for good. No ei kestä enää kauaa. Huuti meni. Red wall. Ei näitä red room. Red room. Ja taas tuli siis. Taas oli Hanumanni. Hanumanninen. Jos tää leipiimi sallitaan. Come on, come on! Niin, Jie ja Kanji olis kyllä kaivaneet hiiliä. No, pakko niillä vetää varmuuden vuoksi perusätäkkiä vaan.
Oh, nyt sieltä tulee tuulta. Oh, shit. Päätäänkö taas juulla? Voidaan me niin tehdä, ei se ehkä ihan niin välttämättä ole, mutta... Näin Jukito saa käyttää melkein kaikki loput SP:nsä vielä yhteen hiiliin. Sitten vähän riskeerataan. Ei vielä. Peli huti tanssi. Saakaa taas rakentaa. Ei enää. Ei enää saakeli. Yritetään nyt saada se vaan kaatumaan. No nyt sieltä on kaatu. Eiku ei kaatunut. Se on ihan milli. Eikö se pysty kaatumaan, kun sun on tullut muuria vai? Kai. Ei mun tota pitänyt. Mitä siinä on, sitä vaivaa? Varmaan se on just, että jos sillä on tota runkoa, niin se ei pysty kuolemaan. Mutta missä se nyt vielä on? Choppaa meidän kädet irti. Ei, se on, ei choppaa. Passaa semmonen one hit KO tyyppinen liike. Se ei kuitenkaan vaan toimi siihen kylläkään. Tää on mennä käy rasittaa. No niks? Eikö taas? Näyttää siltä, että me joudutaan aina vielä kerran tuhoamaan toi armori. Hiilereiltäkin loppuu SP:t molemmilta. Nenä. Voi nää ottaa lisää, mutta... Gastly-peiliin on ollut aika huono juttu. No, Conchi's scared. Nyt tää kyllä tietää pahaa. Joo, tää pesite meitä käyttää noita kaikkia. Toivomaan sitä, että saadaan toi kaatuma. Tää on ehkä vielä paralyzed with fear, niin...
Oh shit. Mitä? Kaikki. Paitsi juu. Tähän alkaa mennä melkein siihen, että ei me nyt saa tota kaatumaan juulla, niin tää on melkein tässä tää tappelu. Noita oikein kanta. Tää nyt se sai ton kuoren tehty. Senpai, are you okay? Kaukana siitä. Se taitaa tappaa meijätkin. Ei, ei ole. Mitä nyt? Ei kyllä paljon ole mitään pysty nää pelastaa tässä. Ei meillä ole melkein SP:tä siihen, jos saataisikin, niin sitten hiilauks pitäis niinku saada ite meitä syötyä, että saisi lisää tota... Tää nyt on meni pois, mutta... Senpai, you're low on health. Be careful. Ajaa, kyllä näin aikaisemmin ei vastaakessa oltu. Aikaisemmin me kaatuin bossit aika hyvin, mutta nytten ei. Saakeli sai vielä tonti. Vähän luulee, että me melkein, no, voidaan pistää tää ehkä epäonnistuneena yrityksenä kanssa esitykseen, mutta vähän luulen, että me melkein kannattaa mahdollisesti vähän grindata ennen tätä bossia kyllä vielä. Aijaa. Ihan pikkasen ehkä. Tai on, kyllä tää vähän tiukalle meni, mutta... Mutta ainakin uusioon yritykseen tää kyllä menee, kun se just paskimassa mahdollisesti anteeksi, jos tää Shellia hennyttöä meille jo tarpeeksi tehokasta tiimiä. Ja nyt se kaatokin meidät sitten. Mitä nyt tapahtuu? Ja kun meidän tiimi just ei ole tarpeeksi tehokas tuhoamaan sen kuortan tarpeeksi nopeasti, niin... Mutta siis mitä nyt tapahtuu? No, mutta onhan meidän se seivit voidaan aina loadalle. Niin on. Mutta for now, no, päätyy tämän sitten tupeen taajeinin. We failed. We must go train and shame. No ei. Eihän se nyt siihen loppu. Joo, hallo terve. Hei, jos vaan videokatsoja. Se on XXSister, tai totaisemmin Exe, niin kuin on alettu kutsumaan striimeissä vuodelta 2021. Siis nykyhetkessä video tässä vaiheessa taitaa olla jo vuoden vanha. Sori, niin siitä. Mutta siis, tämän tosi moni, tai ainakin muutamat uskoiset, että tämän hän sarjan seuraajat tietävätkin, Jakskun ja Akkiri. Mutta mahdollisille muille, jotka ovat katsoneet, koska... katsoa lukujen perusenaankin teitä on muitakin, niin mikäli se ei ole tullut huomattua tai niin se ei ole jostain syystä tähän mennessä kiinnostanut, niin kanavalla nykyään striimataan aika paljon, ja koska mä olen en päässyt hyvin striimaamisen makuun, niin siitä syystä tämmöisten niin kuin normaalien Let's Playien tekeminen on muuttunut vähän turhan tuntuiseksi, koska esimerkiksi striimaatessa pääsee suoraan vaikuttaa yleisön kanssa, striimaatessa mä vältän sen mua niin hidastaneen tylsän editointivaiheen. Mä en siis tarkoita, että editoiminen olisi muuten tylsää, mutta kun näiden Let's Playissa tapauksessa on vaan sitä, että synkkaat sen audion, katot sen läpi, että siellä ei ole mitään ylimääräistä, pitää ehkä leikata pois. Ja sitten ootat noin tunnin verran, kun tietokone rendaa, että sillä aikana voi tietokoneella tehdä niin paljon muuta, vaikka niin kuin uutta videota pahemmin työstää tai mitään tuommoista. Ei sillä, että mä olisin sitä tehnyt niin paljon ehkä kuin pitäisi. Ja en siis ole lopettamassa videoiden tekoa, kyllä niitäkin tulee, mutta sitten enemmän semmoisessa niin kuin just
toisenlaisessa formatissa, eli että Let's Playtä ei tule isi enää. Mutta tosiaan, tämän Persona-pelailun tarina kuitenkin tulee jatkumaan striimeissä. Se, että koska niitä tulee, en pysty sanomaan, koska mun aikataulua kolmivuorotyöläisenä ei myöskään oikein en voi iskeä kiveen mitään yhtään tiettyä aikaa. Mutta tämän Personan kohdalla mä voin sen ainakin antaa, että useimmiten nämä varmastikin tulee tapahtumaan perjantaisin, ehkä noin joka kolmas perjantai, koska niin niinä päivinä mun partnerini tässä koopissa, eli Migu, tulee yleensä käymään. Muita striimejä sitten on yleensä ehkä viikonloppuisin sitä mukaan, miten itsestä tuntuu. Mutta joka tapauksessa, tämä ei ole loppu, tämä on vain uudenlaisen formaatin alku. Toivottavasti kaikki tätä katsoneet ja sen, jotka haluavat tämän nähdä loppuun liittyvät striimeihin tai katsovat sitten ehkä striimien jälkinauttena, sattuu olemaan heille huono aika. Mutta tämä ei tosiaan varsinaisesti loppu, vaan tämä jatkuu toisessa muodossa. Toivottavasti nähdään siellä ja nyt sitten siihen asti.